ollaan nyt tällä hetkellä menossa hakemaan Forssasta Horisontti-peliä. Ei Forza Horizonia, vaan Horizon Zero Dawnia. Tajusin vasta äsken, että se julkaistiin tänään, että tästä tulee aika perkeleellinen kiire. Mutta siitä tulee kuitenkin tänään vielä video. Täällähän on porukkaa niin perkeleesti. Ei meinaa sekaan sopia. Vaihdu. No ja mopoauto eteen vai? Niin. Ohohohoho, Brism! Sitten laitetaan arskat päähän, ettei kukaan tunnista meitä. Ihan kun mut vittu joku tunnistaa. Sä olet siinä. Näemme illalla.